Ei se oo mun setis. Oot mun main sit vittu läski paska oikein. Vittu mä vituttaa. Mutta mä ajattelin, että sulla on silmät. Miten ei osu? Miten paska voi oikeesti olla tässä pelissä? Ei vittu sit! Tommonen ihminen mitä tää on. Miksi sä oot niin paska tässä pelissä, että sä oot tommonen ihminen? Eikö sä oot tommonen ihminen mitä sä oot? Mun vika, että sä oot ihan vittu paska tässä pelissä. En mä sanonut syyttänyt sua, mut miksi sä lannistat mua? Mihin mä nyt niinku ollaan? En mä lannista sua, mä kerron sut tuolta. Ei kun sä niin projektoit muuhun. Mä voisin projektoida sut muunaan sut peiliseen. Se bottomi siellä huu. Hei, banaani tulla, banaani tulla. Toi. Joo, mä tiedän, niin mä sen takia mä sanoin, että banaani tulla. Sä oot ihan paska, kun sä et vittu ammu sitä banaania vittu oikeesti. Ihan Nyt paska. sä pääskin oikeesti. Ihan paska. Jees. Tappakaa ittinen vittu hintit oikeesti. Lyös tyyppi. Loins tyyppi. Onko se tänne pois edestä? Mä pystyn liikun Jusun edessä. Yes. Yksi on midis vielä. Mua kiinnosta. Tapa se. Tapa ittees. Niin menkää. Ei, Topias vois tehdä jotain. Mene. Niin me A. Kiitos. Mika B. Mika B tulee. Ja kun tää meni Aamulla ei. Mulla ei. Kato sit vittu sitä banaani kun tulee äsken. Hetkelor. Mä ei ees osun paska vittu mikä luus. Mä otan Ace sieltä, valitatte kikat kanssa. Joo. Can we now kick him? Pommi. Mulla on avikko pommi. Turpa kiinni vittu hintti paska. Mitä mä oon tehnyt teille? Vittu. Oot perseestä ja paska ja vammanen. Kuka ei rakasta sua by the way. 12 seconds later. Mä kuollut. Blood shot kick. Why die? Koska Why not leave? Se on mun vika, että sä oot paskaa. Oikeesti. Sitten sä oot hyvä tässä. Sä oot hyvä tässä elämässä oikeesti. Mitä se bottomi se luuttelee? Ja mitä se vammainen siellä huuttelee? Vittu sä nousee. Nice guys, what the fuck you guys, you fuck. Törmää trollaa ihan huolelta. Joo mä oon niin Mä tiedän. Mä huulen. Joo, kai mä yritän nyt oikeesti. Jos tää vittu Topias ei kun mikä tää on Teemu vittu. Molemmat yhtä vammaisia alkaa teellä, niin vittu menee sekaisin. Topias, anna mulla avikka. Please. Blast in me, sorry. Blast in me. Kaikki blast. Sitä. Oh my god! Joskus oska oli hyvä. No Topias on se kuva niinku siitä tyypistä, kenestä mä laitoin elikuvaa. Se on niinku Topias. Me pilkataan työ sättiin ja siitä tehdään. Just ei päästy synttäreille. Jes, voimme tulla siitä. Et sä pääs kun säkin kiusat. Blood shot kick. Sortti 5. No ei vaan. Pranki. Oikeesti. Bad. Noob move. Oh my god, you're so bad. Ei muu just chill guy. Mä vittu kiinnostaa, jos ois pidetty pääskin. Mitä olis B-holde? Ota itses oikees, please. Anteeksi. Mä vaan vihainen itselleni, kun mä oon paska tässä pelissä. Nobody. Ei varmaan kukaan ei kysynyt, mutta vittu ajattelin infoa vaan, että vittu voitte tulla tänne näin vittu vammas vittu. Meidän tähän. Ei. Jos se on pitää Go, vittua. ei, Teemu, vittu nyt Aalle oikeesti. Oikeesti, se ei vaan. Mä kutsaan tän. Yhtään kuuntelee vittu. Meet vitut Se on tulla. vittu. Novaa rupee säästä. Mun jumala, mikä lutsimalla. Oikein. Mä sanoin oikein, Teemu, se on vasenta oikeesti. Teemu, sä oot niin... Mikä se on? Tiheellä jäällä. Osaatko sä puhua? Heikolla jäällä. Osaatko sä puhua? Tiheillä jäällä. Heikolla jäällä. No vittu oikeesti. Mä en enää pelaa teille. Mä en puhu teille. Varokaa tiheeltä jäältä. Vittu nyt ison tiheä. Voitko nyt pitää pääskiä Teemu, vaikka taas kirjoittaa? Sä oot Markku kyllä. Oikeesti mä jää vituksi täällä. Turpaki, voitteko te vittu olla hiljaa? Mä yritin kutsaa tästä Vittu, sanot sinä, sä oot koko ajan puhunut koko ajan. Ei mua kiinnosta sitä, no niin, kato vittu. Vittu läski. Oi, pommi alla. Teemu alle. Teemu on vittu. Teemu alle. Vittu oikein. Jos aion kovin. Verkku vois oikeesti olla hiljaa vähän aikaa.
Oisko hyvä lopettaa? Ai sä matsi? Oikeesti vittu verkosta mitään hyöty. One apps. Teemu on valmistoitu reidaan, kun mä otan päälle. Okei. Ei. Se on vittu ala! Oikeesti! Teemu, on valmis reidaamaan. Teemu, on Mä en oikein ikin tuu pelata teidän kaa. Teemu, on valmis Ei mä reidaamaan. ikinä oikeesti niinku Teemu, on kaa. treidataan. Teemu, Vittu, te olette pakko, joo. Teemu on valmis treidaan. Se on tuu ikin voittaa, vittu yksikään maksu teidän kaa. Hyvä Teemu. Teemu. Vittu oikeesti. Ei tämä saa happea kun... En mä aika. Tällä hengitti. Lähin. Puolesta. Ei, oikeesti mä yritän vittu. Mä yritän vittu pelata. Joo vittu, onks vittu? Koko ajan kun mä oikeesti vittu tuolta pammas ja oikeesti. Te puhutte vittu koko ajan. Sitä puhuu. Sitten onko hyvä oikeesti. Vittu tuolta pammasi. Lutsor-kick. On tänne vaan. Vittu se voi! Pommi, jos ei Itse asiassa pommia ei voi olla Ai, että vittu voi oikeesti minä äsken. Siellä sortti tyyppi. Ei se ole siellä. Mihin sä ammuit mun? Niillä äsken oli vaikea olikissa. Turpakin. Toves droppaa mun vittu Maisa. Jit. Mä sanoin Maisa. Maisa on yksi tosi iso kokoinen nainen. Ai jaa, en mä tiennyt, että se on äiti vasta nyt. Sun äitis aika ruma vuoro. Vittu on sun. Vittu vaikka Kun me ollaan vammassa. Pom banana by the way. Kuinka vitutteja sä oot juonut? Alasti. Okei. Siis tää oli siis most best smoke. Topias, voit vaikka maaseen. Ei sitä puhuta musta ilkeästi koko ajan. Varmaan kyllä tiedän pikku. Anna sun mailla. Maa. Teemu on Maisa. Maa, äkkiä. Maa! Ei se oo mun setis. Oot mulla main sit vittu läski paska oikeesti. Vittu mä vituttaa. One middle. More like one middle. Ja mä oon right. Oi. Se on saitilla. Ketä vittu kysy? Mitä hyvä oli kaudella. No ei vittu ollut. Ei mun nyt vittu tänne oikeesti. No minä Ei oo pyyntö. En mä jaksais vittu, mä menen 5 tonnia jos mä hävitän. Tai kun mä hävitän Ja vittu mä olin 7,5 tonnia, mitä vittu musta tuntuu? Aha. Ei me ollaan harjoiteltu nyt ihan vittuusti. Tää olis, mä en muista yhtään niistä. No hyvä. Näin Eikö sit se ole tässä? Siinä on AK. Kyllä siinä. Olis mun AK? Vittun terus oikeesti. Repotesti. Miksi sä ampuu? Mitä vittu sä oot vammana? No joo, no olin. No totta kai. Repotesti. Refutesti. Varmaan vittu mä en pysty ampuu sille vittu kun mä just ammun. Refutesti. No muut siis oli refutesti vittu vammane. Joo. Konsoli. No mä en muista kyllä että mä olisin kysynyt kertaa. Joo. No mä sanon, mä vois vittu oikeesti. Tätä meistä ei vituta. Eikö se juttu? Teemu hullu boosti tässä näin. Teemu, tohon noin, ton pöydän reunaan. No, connector vaan. Vähän tän päin. Tänne päin. Niinku midi päin. Vielä. Niinku silleen, et sä oot niinku siinä pöydän reunaan. Mene nyt vittu! Voi vittu! Miten mä voi vittu liikkuu tästä, kun sä oot mun päällä? No niin hei. Noniin. Passka peli vittu. Nyt mä en ymmärrä. Ei vaan. Nyt mä en ymmärrä tota liimaa. Ja vitun liima. Miksi sinä liimaat? Niinku mitä? Miksi sen Älä kysy liimaa? sellaista. Pikaservauksia. Miksi sinä liimaat? Vittu. Vittu mä oon ihan pihalla. Topias. Easy. Voiko ostaa mulle taas AK? Mä oon nyt paska pelata peliä. Siis semmonen joku suomalainen teki kauan sit video. Pikaservauksia ja sit yksi niistä jutuista, että miksi sinä liimaat? Sitten pieni hiljaisuus, jotta mä voin liimaa sut seinälle. Sitten sillä yksi siinä huoneessa. Ei minä vittu. Pommi alhaalla, kun mä paska pelaa. Se on kyllä ihan totta. Onks paljon
Yli laudalla. Onks paljon masturboinut? Ei vittu sattumis niin. Sulla ei oo oikeesti paljon ystäviä. Ois saattas? Ei mä saa headsotin. Vittu kun tapoit. Ne on aalio. Mikä aali? Mieltä. Se on pilarilla vai? Saitti jo. Teemu me vaan. Me vaan inne. Päästä selkään. Nice. Nice. Ei mut huomenna paljon päivä. Ei vastaa. Joo, vitut. Haistakaa vaan. Tässä teille 3 pikaservausta. Elikkä, miksi sinä liimaat? No ehkä siksi, kun mä haluan liimata sut johonkin kiinni. Mikä on